Tällä videolla katsotaan, miten käyttäjätili voidaan tehdä tämmöiselle Autodeskin sivustolle, mikä on opiskelijoille suunnattu. Ja linkki tähän löytyy siis tabulasta. Ja jos on olemassa jo tili tehtynä, niin tästä Sign In klikkaamalla sinne pääsee kirjautumaan. Jos sen sijaan ei ole vielä tehty tämmöistä tiliä, niin tuossa löytyy Create Account. Siitä klikkaamalla pääsee sitten tekemään tämmöiset määritykset, millä tämä tili saadaan tehtyä. Täällä voidaan laittaa kaikki tiedot paikalleen. Siellä kysytään mistä maasta ja ollaanko opiskelijoita vai opettajia. Syntymäpäivää siinä kysytään ja monia muita kysymyksiä, mitkä tuolla Nextillä sitten käydään läpi ja vastataan niihin kaikkiin. Muistaakseni se kysyy sähköpostiosoitettakin, niin siihen kannattaa varmasti se TAMKin sähköpostiosoite sitten laittaa. Ja kun nämä määritykset tänne on tehty, niin sähköpostiin muistaakseni tulee joku vahvistuslinkki, joka sitten aukaisee tämän tilin. Ja siinä vaiheessa sitten, kun tämä tili on saatu tehtyä, niin sitten voidaan tästä Sign In kirjautua. Tähän laitetaan sähköposti. Mulla jostain syystä tämä toimii eri lailla, kun mä oon tehnyt tämän tilin jo aikaisemmin, niin mulla tämä ei ole sähköposti, vaan tämmöinen, mutta tuosta sitten päästään kirjautumaan ja salasana tuohon ja Sign In. Ja kun me päästään tänne kirjautuun sisälle, niin tuossa näkyy tuommoinen pää, missä on sitten tuommoinen merkki, niin siitä tietää, että ollaan kirjauduttu. Ja free software tarkoittaa ilmaista ohjelmistoa. Ja sieltä sitten löytyy AutoCAD tuosta. Ja täältä päästään sitten lataamaan AutoCAD-ohjelma tästä näin. Ja siihen voidaan laittaa, että mikä versio me halutaan ottaa, mikä käyttöjärjestelmä halutaan ottaa ja vielä kieli pystytään tuohon laittamaan, laitetaan siihen englanti ja sitten asennus voidaan aloittaa. Tämä sivusto laatii semmoisen koodin, mikä sitten kannattaa kirjoittaa johonkin ylös ja samanaikaisesti kun asennus tapahtuu, niin se lataa ja asentaa niin kuin yhtäaikaisesti tätä ohjelmaa. Siihen voi mennä jonkun verran aikaa, vaikka olisi kohtuullisen hyväkin verkkoyhteys. Jos ei ole mahdollista kotikoneeseen hyvällä verkkoyhteydellä tehdä sitä asennusta, niin muistaakseni tähän voi laittaa myöskin tuosta nuolesta semmoisen kuin Download Now, jolloin pelkkä asennustiedosto latautuu ilman sitä, että se asennus tapahtuu samanaikaisesti. Ja sen asennustiedoston voi laittaa tikulle, sitten sen tikun laittaa kotikoneeseen ja näin ollen se ei kuormita sitä verkkoyhteyttä siinä asennusvaiheessa sitten niin paljon. Niin toi on semmoinen vaihtoehtoinen tapa asentaa tosiaan tuosta pienestä nuolesta ja Download Now.